Terve taas, olisi Pakserit Zeta taas täällä ja tänään me ollaan Pokemon Leaf Greenin parissa taas. Ja jos olette kattonut mun edellisen Pokemon videon, niin aloitus Pokemoniksi mä otin ton ihmeen Charmanderin, koska tuli jo voimaa. No niin, mennään tänne ylös. Napattais meidän tiimiin yksi jäsen. En tiedä arvaako joku siellä, että minkä me napataan, joten en tiedä. Katsotaan jos tulis nyt. Joo, ja tuli se mitä hetittiinkin. Yllätys. Eli Rattata otetaan meidän toiseksi Pokemoniksi tiimiin. Tietty critical hit. Tie Pokemonin feittaamiseen kulkee critical hittien kautta. No, nyt käydään Pokecenterissä. No niin. Onneksi ei ole hirveän kauaa enää, niin me saadaan toi ihmeen running shoes. Oi kiinnostaa sitä äijä höpötys. No niin hienoa tää typpinappasu Iille. Ja ootas mun kaveri sanoi, että tälleen mukaan olisi enää ihmeen TM-kase. Mitä ihmettä? Ei täällä oo sitä. Nyt onkin vähän huonompi juttu. Millä me opetetaan mun Pokemoneille nää HM-t, TM-t. Oh god. Miksiköhän sitä ei oo siellä? Koska sen kuuluisi olla ihan alusta asti siellä. Edelleenkin mä oon hiukan flunssassa. Katsotaan se. Kuuluisi olla tässä. Ihme. No. Hei, tiedä mitä tällekin Let's Playlle tapahtuu. Koska jos ei löydy jos en mä saata mistään TM-kasea, niin en mä voi pelata tätä peliä. Koska mulla ei ole niitä flyta ja sitten surffia. Niillä sä pystyt lentämään ja uimaan vedessä. Olisiko se nyt se Pikachu? Ei vieläkään. Tosiaan mä haluaisin Pikachu mun tiimiin. Sitä ennen mun pitää vähän kehittää tätä yhtä Pokemonia. Mä toivoisin, että mä saisin semmoisen liikkeen kuin Metal Glove. Niin sitten se mä voisin voittaa se eka sali aika helposti.
koska jos emme voida pelata tätä Let's Playtä, niin me ei pitäisi aloittaa tosta Soul Silveristä. Sen oli tarkoituskin olla seuraava Let's Play. No, Emberi vähän tohon noin, niin se kuolee ykkösellä. No. Sitten Caterpie vielä hoidetaan. Niin on mennyt sekin. Sekin tyyppi. Noin. Jos täältä tulee joku TM. Ei tullut. Mä kuulen kaikista mahdollisista puskista, jos mä löydän. Pikachu. Joo. Ylös. Pikachu. Ei Pikachu. Kuitenkin, mä oon tapellut ainakin 3 Pokemonin vastaan eikä tullut Pikachu. Mä oon ollut sen takia Pikachu, koska mulla on siis sähkötyyppi Tokasali vastas. Niin se helpottaisi tosi paljon. Noin. Sitten tulee joku Pokemon. Ei. Se on Liuigi. Tai sit jos mä löytäisin Rättä. Sekin olisi ihan helppoa, jos mä saisin katsoa siinä lopetettua Hyperfangi. Noin. Nyt mun pitää tapella tota tyyppiä vastaan. Noin. Mä huomasin just, että mun puhe kuulostaa tylsää. Mä koitan nyt vähän tempata, kun mä teen tätä videota, niin mä oon just istunut koulusta, joten... Noniin. Isketään. Yksi tommonen, ne voitetaan. No, tästä videosta tulee vaan 10 minuuttia, että edellinen osa oli 7 minuuttia. Joo. Itse asiassa tää loppuu varmaan heti, kun mä oon päässyt Pokecentterille. Noin. Iridia Foresti on läpäisty. Joo, sit hiukan ylös tonne.